No niin, se olisi lauantai ja meillä olisi purkuhommien jatko. Otetaan nuo lopukkivanerit seinistä irti ja katsotaan vähän, että mille me tämän kanssa lopee aletaan, että pitääkö tää niinku purkaa vaan pellille asti. Olin salaa toivonut kyllä, että ei tarvis, mutta että kyllähän tää jos näin on kiinni, niin ei meillä ole vaihtoehtoa. Mutta eipä mitään, otetaan välillä vähän kommenttia, mutta tehdään vähän samaan tyyliin kuin 2 aikaisempaakin videota. Että otetaan sitä työn touhua siihen vähän vauhikkaammin ja niin poispäin. Mutta ota kuule kanavat tilaukseen ja peukuta ja näet loputkin videot mitä tulee. Että koitetaan tehdä tämmöisiä kohtuu tiiviitä, lyhyitä videoita, niin jaksaa sitten katsoa, että jos semmoisia tunnin maratoneja, niin pysyy vähän mielenkiinto yllä. Mutta ei mitään, pannaan milvaukeet laulaa ja katsotaan mitä kauheuksia tältä vanerien takaa löytyykään. Kattotuulettimen tuo sisäkehys putos alas, mutta eihän se ole ihmekö, ei se ole missään kiinni. Tää on ihan täynnä vettä. Mut joo, tuollahan se pitäisi olla kiinni nuissa ruueissa, mutta kun ei oo. Semmonen systeemi. Siellä on vähän vodaa. Ei se ole ihme, että nää ei pelaa. Mistähän se pysyy?
Vähän huono, niitä pitäisi kyllä välillä vähän käytellä. Että kahtoo tulla kaikkia sitten koodiongelmia ja tommosia. Joo. Onneksi liisteri on ollut huonoa. No toki vaikea tajua. No niin, nyt ois molemmat seinät vanereista irti. Tuolla ainakin on ihan puhas pelti takana. Joo. No joo, eipä siinä mitään. Ruvetaan purkaa nyt katosta nuo koolaukset. Koolaukset pois. Aivan nuo voi tehdä vähän ohkaisemmasta ja sitten yhdestä palasta, niin saa niistä semmoset jouhevat. Mutta ei mitään, pannaan pyöräkone läylämään.
Näilläkin on varmaan joku tarkoitus. Joo. Tuossa kohti on varmaan loppunut sitten uretani kesken. Ja no täällä on jatkunut sitten. Märkähän se on sieltä. Joo, hain siinä City Marketista kanasalaattia ja syökäsin ne siinä ja nyt sitten pikku kahvit tässä ja voitais katsoa pikku turnee tässä, että mitä täältä lopee paljastui täältä rakenteista ja vähän suunnitellaan, että miten tätä jatketaan eteenpäin. Mut joo, juo konfidenssi. No joo, en muista, että sanoinko tuossa jo, että pitää vähän siivoskella jälkiä ja otetaan sitten semmonen loppukaneetti. Mä teen tästäkin, vaikka tässä nyt vähän vähempi oli hommaa, mutta teen tästäkin oman videonsa, niin ei tule niin mahdottoman pitkiä sitten ja ei tule ehkä editoitua valmiiksikin, kun on vähän vähempi hommaa, mutta hupsista. Joo, ei mitään. Täällä on melko hävitys, niin mä vähän siivoan tässä, niin katsotaanpa hetken päästä.
paikoin kyllä aika lujaa se. Onneksi tota liimaa on käytetty läntti siellä täällä. Olisi hirveä työ kyllä saada irti, jos se olisi läpi asti liimattu. Niin käsittääkseni tämmönen matto kuulusliimata. No niin, nyt alkaa olla aika tyhjä. Ikea 60. Joo. Ehkä semmonen pikku pettymys oli tuo eristyshomma, että se oli oikeastaan niinkö yksi iso tekijä, että miksi tähän päädyttiin ja Mutta koska tästä nyt jonkunlaisen reissupelin vielä sais nykerrettyä. En tiedä, että mitähän ihmettä tuossa tapahtuu, mutta eiköhän se selviä. Sitten näillä ei ole kyllä niinkö, täällä on tämmöistä säläkkyä palakkien sisällä. En tiedä, että miksi, mutta siellä semmoista kuitenkin on ja välissä on vähän uretaania ja sen semmoista. Joo, siellä on käytetty vähän foamia siellä sisällä. Joo, mikä ettei. Se on melkein ollut kiinni tuo levy tuolla, mutta ei aivan ei oo sattunut. No niin, nyt alkaa olla purettuna ja joo. Lattiassa ei oo minkäänlaista eristettä, että se pitää varmaan tuo vaneeri purkaa pois ja laittaa sinne jonkunlainen eriste. Tai foomihan ne pitää laittaa, mutta vähän paksuutta vielä miettiä, että kuinka paksusti laittaa. Ja noista palakit tyhjäksi. Siellä on tommosia foomi tommoista säläkkyä, mikä on niinku ihan turhaa. Ja on tuolla paikoissa sitten näkyy oleva villaa ja uretaaniakin on pariakin eri sävyä. Niin. Mut joo, semmonen operatsioni. Mut joo, niin kuin tuossa aikaisemminkin taisin sanoa, niin hiukan on pettynyt tähän. Mutta ei se mitään. Tästähän ei ole yksi suunta ja se on ylöspäin. Ja tää on tämmöstä tää One Life Dream Build. Tuota mä en kyllä tiedä. Olisi mielenkiintoinen tietää, että mitä tuossa niinku oikeesti tuossa on tapahtunut. Että on kyllä niinkö kaameita katsottavaa, mutta taisi sanoa, että meitä tekijöitä on monenlaisia ja tuossa on kattoluku paikka merkattu, mutta onneksi se on jäänyt tekemättä. On yksi vuotopaikka vähempi tässä romulees. Mut hei, poppa kanava tilaukseen ja peukuta ja saa keskustelu aloittaa kommenttikentissä, että miten jatkasitte itse, että mulla oli tarkoitus, että mä olisin liimannut poluuretanin liimalla vanerit kiinni tonne eristeisiin, mutta nyt kun nää on tämmöset, niin mä joudun vähän miettiä sitä uudestaan, että miten mä sen lähden lopen tekemään. Ja tuo seinä tuossa, niin pitää vähän piirtää suoremmat viivat tuohon ja lyödä siihenkin eriste koko matkalta.
keittiö tulee eri paikkaan, niin viemäri ei tonne tuu. Ja enkä mä sitä kyllä niinkö tuolla vetäisi viemäriä, vaikka se tulisikin tonne. Että semmonen. Mä rupean laittaa puutavarat kyytiin, niin mä saan ne hyötykäyttö jäteasemalle sitten vie joku arkipäivä. Niin jatketaan seuraavalla kerralla.